Tervetuloa kuulemaan Tuulahdus pohjoisen työkulttuurista. Why Not -podcastissa syvennymme pohjoisen yrittäjyyden, modernin työkulttuurin ja hyvinvoinnin äärelle. Kauden aikana Yllä vierailee 5 eri yrittäjää, joilta kuulemme mielenkiintoisia kokemuksia ja tarinoita heidän uransa varrelta. Millaisen merkityksen pohjoinen saa heidän tarinoissaan? Podcastia juontavat Yltä Mie, eli Mari Kuittinen, ja Mie, eli Aino Ehrukainen. Podcast on tehty yhteistyössä Kaleva Median, Lapin yrittäjien sekä Flatlightin kanssa. Kauden 5. ja samalla viimeisessä jaksossa Yn studioon saapuu vieraaksi Juha Eskelinen, innovatiivinen ravintola-alan moniyrittäjä. Jaksossa keskustellaan Juhan kokemuksista lappilaisena yrittäjänä sekä työnantajana. Haluamme myös kuulla, mistä hän ammentaa inspiraatiota niin yrityskonsepteihin kuin yksityiskohtiinkin. Lisäksi kuulemme Juhan ajatuksia vastuullisesta yritystoiminnasta sekä johtamisesta. Eiköhän mennä viimeisen jakson pariin. Tervetuloa podcastin vieraaksi Juha Eskelinen. Haluatko ihan alkuun kertoa, että kuka olet ja mitä teet? Kiitoksia vain. Eli Juha Eskelinen, Oulussa syntynyt ja Rovaniemelle muuttanut 2003 opiskelujen perässä ja nykyään sitten yrittäjätittelillä touhutaan vähän kaikenlaista, mutta enimmäkseen niin ravintola-alan alan puolella sitten. Okei. Haluatko tähän alkuun jo kertoa vähän, että mistä yrityksistä sinua voi seurailla? Joo, ehkä varmaan noin tunnetuimmat, mitä me Rovaniemellä ollaan tehty, niin on Cafe Bar 21, mikä on jo 2012 vuodesta asti ollut olemassa, ja sitten siinä vieressä on semmoinen meksikolainen Juka-ravintola, ja Gustav Rovaniemi on nyt muutaman vuoden ikäinen, ja no aika monet varmaan huomannut talvikaudella siinä Lordi-aukiolla semmoisen luistelukentän, niin se on myös näitä meidän puuhasteluja ja harrasteluja, mitä tehdään, ja Ruumiscape, semmoinen pakopelihuone meillä oli aika monta vuotta, eli semmoista kanssa. Ja Simerokeissa ollaan vahvasti läsnä niin anniskelujen osalta, eli otetaan siellä Simeä sitten toteuttaa kivat ja hyvät festarit rovaniemeläisille ja muillekin ulkopaikkakuntalaisille. Sitten löytyy vielä sellainen Nord Catering, mikä on tuolla Isomuksen rakennuksessa semmoinen lounasravintola sen rakennuksen työntekijöille. Ja Oulusta löytyy sitten nyt uusin ravintola Alfred ja sen parissa ollaan nyt työskennelty aika paljon. Ja kuuluuko teille myös sitten toi Sukari ja Änkkärin se jätski? Joo, eli 21 on sitten. Eikö niin ne kuuluu siihen? Joo, no niin 21 jäätelökioskit. Sugar siinä Lordiaukiolla ja sitten Änkkärin puisto on se pikkuinen söpöjätskikioski. Siihen mahtuu aika monta erilaista yritystä Rovaniemen ja Oulun alueelle. Joo, kieltämättä. Voihan niitä olla enemmänkin. Näin. No, mitä sulle kuuluu? Mitä sinun kesään tähän saakka? Ja nythän on juhannusviikko, niin onko mitään juhannussuunnitelmia tulossa? No kiitos kysymästä. Kyllä tässä kesä on odotettu, että meillä on 6 ja nyt täyttää itse huomenna 4V meidän neitokainen, niin lasten kanssa ollaan paljon touhuttu kesällä kaikenlaista ja toivotaan, että tulee kivat, tai nyt haluat tosi ihanat kelit, että kelit jatkuisi hyvänä ja päästäisiin paljon ulkoilemaan ja touhuilemaan. Mutta muuten ei ole mitään sellaista tarkempaa kesäsuunnitelmaa, että mennään vähän niin kuin fiiliksen mukaan ja käydään varmasti moikkaa sukulaisia ystäviä tuolla vähän etelämässä ja ehkä joku Oslon reissu, sielläkin on meillä hyvä ystävä asuu, niin ehkä käydään siellä moikkaamassa. Mutta katsotaan, mitä kesä tuo tullessaan. Kiva. Meidän podcastin yksi pääteemoista on pohjoisuus, niin ei yhtään sen vaikeampi kysymys kuin mitä pohjoisuus sulle merkitsee? No Rovaniemelle me oltiin silloin 2003 tosiaan opiskelemaan liikunnanohjaajaksi, eli liikunnanohjaaja tuonne ammattikorkeakoulun puolelle ja kyllä silloin niinkö Rovaniemellä ja täällä pohjoisessa niin se luonto oli semmoinen aivan ehdoton, että se niinkö vetosi ja iski oikein kunnolla, että sun ei tarvitse 5 minsaa kävellä Rovaniemen keskustasta ja sä oot ihan niinku porojen keskellä ja siellä marjamettässä ja niin kyllä se luonto ja semmoinen puhtaus, turvallisuus, että kyllä ne on niinku sellaisia isoja asioita, että nyt varsinkin kun meillä on 2 pientä lasta, niin se turvallisuusasiakin, että uskaltaa päästä ne leikkiin siihen pihalle tai puistossa saa olla rauhallisin mieli ja niin kyllä ne on sellaisia isoja juttuja. Kyllä. Tervetuloa myös minun puolesta. Ja
Jatketaan sitten yrittäjyysteemojen kimpussa ja sanoit, että oot tullut opiskelemaan Rovaniemelle ja liikunta-alan opinnot olet siellä ammattikorkeassa suorittanut. No miten sitten ravintola-alalle päädyit? Kerkesitkö liikunta-alahommia tehdä vai miten se polku on sieltä mennyt? Joo, silloin tosiaan 2003 aloitettiin ne ammattikorkeakouluopinnot ja siinä oikeastaan sen opiskelun ohessa niin aika nopeasti päädyin sitten tekemään yökerhoa, eli silloin oli Doris kova sana, niin Dorikseen töitä ja silloin oikeastaan mietin sitä, että kun paljon opiskeluaikana tietenkin paljon käydään ulkona ja juhlitaan, niin sitten rupesin miettimään, että no tämänhän voisi toteuttaa samalla lailla, mutta ehkä samalla tienata vähän rahaa, että olisikin tiskin toisella puolella. Ja onneksi pääsin sinne ja se imasi kyllä se ala niin täysin mut mukanaan, että jotenkin mä niin sytyin siitä asiakaspalvelusta ja siitä elämästä ja vilskeestä ja kiireestä ja kaikesta. Ja sitten oikeastaan se on jäänyt niin sen, että sain opiskelutkin suoritettua siinä samalla, mutta ravintola-ala jäi niin sydämeen siitä lähtien ja hyvin pitkälti se edelleenkin määrittää sitä tätä työuraa. Oliko niin kuin, se 21 siis sinun ensimmäinen yritys? Vai? No, itse yrityksestä ensimmäinen oli tämä Fun on Ice, joka liittyy tähän luistelutoimintaan. Okay. Ja se on itse 2007, eli silloin opiskelujen aikana, niin silloin hyvän ystäväni Pekan kanssa perustettiin se firma ja huomattiin oikeastaan, kun silloin alkoi tämä turismi olla jo aika niin kuin kovassa nosteessa, että toki ei ihan samanlaista, mitä se tänä päivänä on, mutta silloin tuli niin kuin Briteistä paljon turisteja ja me tehtiin semmoinen syventävä harjoittelu sitten tällaisella safarifirmalla ja silloin huomattiin, että paljon kyseltiin, että missä täällä voi käydä luistelemassa, niin kuin turistit kyseli. Ja me että no onhan täällä näitä luistelukenttiä vaikka kuinka paljon, mutta ei sitten kuitenkaan ole tavallaan mahdollisuutta vuokrata niitä luistimia, että käytännössä he olisi pitänyt ostaa tai löytää kirpparilta luistimet, että olisi voinut päästä kokeilemaan sitä, niin siitä sitten oikeastaan syntyi se idea, että no hei, pitäisikö siihen kokeilla sellaista palvelua, että mikä liippaisi tavallaan sitten sitä meidän myös omaa opiskelualaa, että päästäisiin niinku ohjaamaan, luistelun ohjausta tekemään ja sillä tavalla sen liikunnan kanssa olemaan parissa. Aivan. Oliko se niin kuin lapsille vai myöskin aikuisille? Ihan se oli ihan kaikille. Että ensimmäinen talvi me kyykisteltiin sellaisten tuolien avulla, jolla opetettiin tavallaan sitä luistelua ja sitten pikkuhiljaa se homma kehittää, meille tuli sellaisia luistelukelkkoja siihen ja niitä oli sitten eri kokoisia, että lapsilla oli pienempiä ja aikuisille oli isompia ja meillä on itse tänä päivänäkin vielä käytössä ne luistelukelkat, että ne on ihan super iso apu sitten tällaisten ihmisten kanssa, jotka on ikinä aikaisemmin ollut luistimet jalassa, niin saa sen tuen ja varmuuden ja uskaltaa sitten kokeilla sitä ja se on ollut kyllä antoisaa hommaa, että kun ihminen oppii jotain täysin uutta tai pääsee kokeilemaan täysin uutta, niin kuinka onnellisia ja iloisia ne on. Ihan varmasti. Ja sitten on ollut kiva tavallaan tarjota se just tollainen aktiviteetti, mikä ei niinkö haise pensalta tai muuten liity tällaisen niinkö, että ympäristö jollakin lailla ehkä siinä kärsii, vaan pystyy sitten niinkö omalla fysiikalla, sillä liikunta-aspektilla niinkö kokeilemaan ja perheenä harrastaa ja niinkö hyvin helppo lähteä ja sitten tavallaan se kustannuskysymys myös, että jos sä tulet perheenä kokeilemaan sitä, niin se on muutama kymppi. Aivan. Et se on ollut kyllä kiva tehdä edelleenkin. Joo, ja sittenhän toi sijainti on kuitenkin siinä keskellä kaupunkia, niin sitten varmaan voi tulla semmoisiakin, että tuossa on tuommoista, että mennäänpä kokeilemaan, että ei tarvitse tavallaan varata niin ennakkoviikkoja etukäteen sitä aktiviteettia, vaan voi silleen hypätä mukaan vaan. Kyllä, että mehän oltiin pitkään silloin sillä vanhan torin kentällä, sieltä meillä niinku alkoi se ja nyt sitten ollaan tässä muutaman vuoden aikana, niin ollaan siihen Lordinaukelle siihen keskustaan niin kuin päädytty ja sekin oikeastaan lähti siitä, että kun itse siellä ollaan paljon niin kuin oltu ja mietitty, että vitsi tämä kaipaisi jotakin elämää enemmän. Et siellähän on ollut niitä tosi ihania paikallisia myyjiä, niitä punaisia koppeja, missä on myyty käsitöitä ja vaikka mitä, mutta tavallaan, että se niin kuin kaipasi vähän eloa ja siitä se oikeastaan lähti, että lähdettiin sitten miettiä ja suunnittelemaan, että voitaisiko siihen toteuttaa luistelukenttä. Et toki siellä vanhalla torilla se olisi paljon helpompaa kuin sen jäädytyksen ja kentänhuollon hoitaa joku muu ja tuolla se pitää sitten niinku rakentaa ihan alusta asti itse. Mut se on ollut hyvä, se on ollut tosi kiva ja sitten on kiva kävellä
talvikaudella keskustan läpi, kun lapset luistelee ja siellä on naurua ja elämää ja iloa. Kyllä, tulee mieleen ihan semmoiset niin kuin jotkut jenkkileffat, missä niin kuin luistellaan jotain rusettiluisteluita vai millä nimellä ne kulkeekaan siellä, niin jouluvalojen sykkeessä. Jep. Onhan se aika kiva. Jep, ja aika yllätysmomentti sille, että keskellä kaupunkia sitten luistelukenttä. Mistä te ammennatte näitä ideoita teidän yrityksiin? Siellä on niin monenlaista ja vaikka Gustavkin, niin kaikki on niin hiottuja konsepteja ja sitten siellä on kuitenkin myös yksityiskohdat mietitty, niin mistä nämä ideat tulee teille? No kiitos, että olet sellaisen asian huomannut. No, vaimo Elisa, joka on mukana tässä yritystoiminnassa niin kuin vahvasti, niin hänellä tulee tosi paljon ja hän on tosi aktiivinen just vaikka sosiaalisessa mediassa etsimään niin kuin uusia ajatuksia ja inspiraation lähteitä. Mutta kyllä meillä niin kuin, me matkustetaan tosi paljon perheenä, niin vaikka silloin ollaankin lomalla, niin käytännössä sä kuitenkin aina otat vaikutteita kaikista kivoista jutuista ja jos inspiroidut jostakin asiasta, niin tuot sen mukana, niin kyllä nuo reissut on varmaan se, että ollaan reissattu paljon eri kohteissa ja käyty tosi paljon syömässä ja nauttimassa erilaisia juttuja niin erilaisissa paikoissa, niin sieltä se tulee plus nykyään sitten just se sosiaalisen median, niin kuin, että ja monesti sitten saattaa olla sekin, että itse mietitään, että okei, mikä voisi olla semmoinen kiva juttu niin kuin paikallisille, että mehän yleensä aina lähdetään siitä ajatuksesta, että me halutaan jotenkin tuoda niin kaupunkilaisille ja siihen yhteisöön jotain uutta ja lisää ja eikä niinkään tavallaan se turismi edellä ajatella sitä juttua, vaan nyt nimenomaan puhutaan näistä ravintolajutuista, niin sitä, että mitä ehkä itse kaivattaisiin ja sitä kautta sitten lähdetään kehittämään niitä. Ja nykyään sitten niin on enemmän just on niin mahdollista vaikka taloudellisen puolesta tehdä sitä suunnitelmallisuutta, että niin just vaikka Gustavikin, että sitä pystyttiin 1,5 vuotta, melkein 2 vuotta pystyttiin sitä konseptia jo niin hiomaan ennen kuin ovet aukaistiin. Ja se on sitten ollut niin aika tärkeä juttu tänä päivänä, että sillä pitää niin erottautua ja olla hyvin niin omanlaisensa, niin että siihen on sitten saanut käyttää aikaa energiaa. Niin. Kyllä. Joo, se on varmasti tärkeää, että hyvin suunniteltu on puoleksi tehty. Kyllä, ja eihän näitä sitten yksihän näitä ei tehdä, että kyllähän meillä on paljon ihmisiä siellä auttamassa, että sitten kun lähdetään miettimään vaikka sisustuspuolta, niin siellä hyppää niin ammattilaiset. Että Eevikselle terkkuja, että on ollut monessa meidän projektissa mukana ja silloin niin just Elisa ja sisustusarkkitehti on paljon tekemisissä keskenään ja sitten Maaka, paikallinen puuseppä, on ollut tosi paljon apuna ja sitten näitä meidän työmiehiä Ekille kanssa terkut paljon ollut rakentamassa asioita, että siellä iso tiimihän siellä sitten on niinku taustalla, jotka lähtee sitä toteuttaa sitä visiota. Minun niinku muistan itse ton Jukan tarinan, että se on jotenkin itselle ollut semmoinen merkityksellinen, eikö näin, että sieltä on meksikolainen pariskunta lennätetty Suomeen ja he on ollut apuna sitten rakentamassa Jukaa. Joo, kyllä. Et silloin kun tosiaan 21 vieressä oli sellainen suutarin liike ja sitten me alettiin kuulee vähän sellaisia huhuja, että hän olisi ehkä mahdollisesti siitä niin kuin lähtemässä poissa, niin mekin oltiin saman tien, että hei, toi olisi tosi hyvä lisä niin kuin meidän vieressä oleva liiketila ja sitten pystyttäisiin niin kuin yhdistämään näitä meidän olemassa olevia toimia, että olisi sillä niin kuin iso apu meille se liiketila ja me oltiin itse lähdössä sinä talvena alkuvuodesta niin Australiaan moikkaamaan kaveria, joka pelasi siellä futista, mutta me ei oltu ehditty vielä varata lentoja ja sitten kuultiin, että nyt se niin vapautuu se liiketila ja me tehtiin siitä niin esisopimus, että se on meille varattuna ja sitten muutettiin se meidän suunnitelma, että olisi aikaa, kun ei ollut lapsia vielä, niin oli helpompi tehdä näitä nopeitakin liikkuja, että okei, nyt me päästään toteuttamaan meidän meksikolainen ravintola, joka oli meillä pyörinyt jo niin pari vuotta tuolla mielessä, just se tavallaan reissujen kautta sekin, että oltiin syöty paljon niin kuin aidoissa meksikolaisissa ravintoloissa ja meissä on aivan huippusafkaa, se on niin ihanaa ruokaa, niin haluttiin tuoda sellainen Rovaniemelle ja sitten se, että kun lähdetään tekemään jotain, niin lähdetään tekemään sitä kunnolla, että okei, nyt lähdetään Meksikoon, lähdetään hakemaan sieltä inspiraatiota, ideoita, makuja, tuoksuja, ääniä, värejä, kaikkea mitä me voidaan sitten hyödyntää siinä. Että me oltaisiin oikeasti tehtäisiin se niinkö mahdollisimman autenttisesti
ja uskottavasti niin kuin meksikolaista, koska mun mielestä on vähän hassua sanoa, että me tarjotaan meksikolaista ruokaa, mutta jos ei itse ole vaikka ikinä käynyt siellä tai maistanut sitä oikeaan, niin ei se hirveän uskottavaa ole. Ja sitten me oltiin siellä Meksikossa 3 viikkoa vai kuukausi ja siellä syötiin niin oudoissa ja hauskoissa kaikissa katuravintoloista lähtien ja sitten päädyttiin yhteen sellaiseen ravintolaan, missä oli baarimestarina tällainen neiti kuin Fernanda ja Fernanda puhuu hyvin englantia ja niin hänen kanssa sitten pystyttiin keskustelemaan vähän enemmän kuin ehkä jotenkin muiden paikallisten kanssa, koska meilläkään ei tuo espanjol hirveän hyvin taivu ja sitten selvisi, että tämä Fernandan poikaystävä Fernando, eli Fernanda ja Fernando, niin Fernando oli keittiömestarina tai kokkina siinä ravintolassa. Ja ensinnäkin erittäin hyvä safka ja oltiin, että heitettiin vähän sillä puolivitsillä, että me ollaan avaamassa niin tuonne Lappiin Rovaniemelle meksikolaista ravintolaa, että mitä jos lähtisitte sinne meidän mukaan. Ja me vaan niin naureskeltiin sille niin ajatukselle siinä. Ja se tavallaan jäi vähän niin siihen, mutta me kuitenkin tämän Fernandan kanssa vaihdettiin sitten niin IG:ssä tavallaan tiedot, että oli joku kontakti sitten olemassa. Ja sitten me tultiin takaisin Suomeen ja olisikohan se Elisa sitten heittänyt, että pitäisikö meidän oikeastikin lähteä viemään sitä suunnitelmaa, sitä meidän heittoa eteenpäin. Ja sitten me otettiin uudestaan yhteyttä, että olisitteko te kiinnostuneita, että jos tuutte Rovaniemelle muutamaksi kuukaudeksi ja ne oli aluksella, että onko tämä totta, että mikä tämä juttu on. Mutta siitä se sitten lähti ja silloin oli Donald Trump oli tullut Yhdysvaltoihin just presidentiksi, niin siellä oli aika paljon haasteita saada heidät ensinnäkin niin Suomeen, että niin just lentoja ja muiden kanssa ja saatiin sitten Madridin kautta heidät lennätettyä Rovaniemelle ja he oli täällä sitten sen 3 kuukautta ja Fernando auttoi siinä ruokalistan suunnittelussa ja Fernando auttoi sitten tässä niin juomatuotteen suunnittelussa ja heistä oli aivan superihana apu ja niin ihania ihmisiä, että me edelleenkin ollaan yhteyksiä heihin ja tosi sydämellisiä ja auttoi mielellään ja pääsi kyllä suomalaiseen kulttuuriin hyvin tutustua, että silloin oli sitä kesäaikaa, kun Simerokit järjestettiin, niin he molemmat oli sielläkin anniskelussa töissä sen viikonloppu, että oppi näitä muutamia suomalaisia sanojakin sitten siinä samalla ja se oli kyllä ihan hauska kesä. Ja edelleenkin nämä Fernandon ja Fernandan vaikutteet ja heidän tuomat asiat siihen ravintolaan näkyy tänäkin päivänä. Aivan huikea. Ja eikö heidän kasvot näy vielä tuolla Jukan nettisivuilla? Kyllä. Että jos haluaa käydä katsomassa. Joo, ja silloin teki muistaakseni joku paikallinen media teki siitä hyvän lehtiartikkeli, että se on tarkoitus ollut, että se kehystetään jonnekin myös sinne Jukaan nähtäville. Että siinä oli kivaa nimenomaan just tästä Fernandon Rovaniemelle tulosta ja pitää sekin laittaa sitten vielä esille. Toihan on siis tosi mahtava tarina ja niin kuin tuo just sitä yhteistyötä, että mitä siitä voi oikeasti syntyä, kun lähtee rohkeasti niin kuin tekemään yhteistyötä ihan siis toisella puolella maailmaa asuvien ihmisten kanssa, niin on kyllä huikea tarina. Joo, se oli kiva. Vaikkakin Jukan niin startti silloin, kun me aloitettiin, niin kyllähän se oli vaikea, että meillä oli aika lähellä, että me mietittiin, että pitääkö tämä niin kuin vaan ajaa alas, tämä koko toiminta ja miettiä jotakin muuta. Että se jotenkin kesti pitkään ennen kuin paikalliset niin kuin hoksas sen, että koska kuitenkin se eroaa niin paljon verrattuna tällaiseen Tex-Mex-tyyppiseen, missä on niin kuin isoja annoksia ja sitten taas mennään vähän niin kuin toiseen päähän, että sulla on pieniä takoja ja tavallaan sitten syödään niin kuin erilaista vähän enemmän niin kuin niitä makuja sekoittain. Siinä kesti varmaan se vuosi, että se alkoi pikkuhiljaa löytämään sitä asiakaskuntaa ja vakioasiakaskuntaa. Mutta onneksi mun mielestä Juka on vaan ihana ja hyvä, että saadaan jatkaa sillä edelleen. Todellakin. On kyllä yksi lemppari ravintoloista myöskin, varsinkin lounaalla tulee käytyä. Kiva kuulla. Miltä sinun työpäivät näyttää tai vaimosi Elisan kanssa pyöritätte näitä yhdessä, niin millainen teillä on työnjako? No, jokainen työpäivä on kyllä aika erilainen ja sit pystytään niin hyvin paljon itse määrittämään, että mitä niin kyseisellä viikolla tai työpäivänä tehdään. Et Elisa hoitaa paljon niin hallinnollista puolta, että hänellä on selkeästi se niin vastuualueena ja sitten just näiden uusien kaikkien tuotteiden ja ideoiden jalostamista ja kehittämistä
Ja Elisalla on ihan sairaan hyvä silmä just kaikkeen niin kuin sisustukseen ja valokuvaukseen ja tällaisiin yksityiskohtiin. Että hän on ihan superstara kyllä niiden osalta myös. Ja tälleen niin kuin tyylisesti, jos aletaan jakamaan, niin mulla on sitten enemmän tällaiset niin kuin, sopimustekniset asiat ja sitten käytännössä, että jos se tulee se uusi liiketoimi-idea, niin mä lähden sitä sitten niinku viemään eteenpäin. Eli just lähden tekemään niitä soppareita ja sitä käytännön asiaa, että okei, että me tarvitaan nyt viemärit ja sähköt näihin paikkoihin ja tällaista näin. Mutta tosi vaihtelevaa se meidän työkuva, että siellä on ihan laajasta laita, että joku päivä saatetaan olla siellä viemäreitä aukomassa kädet likaisina ja nyt mä tulin esimerkiksi Oulusta just eilen ja siellä meillä vaihtui Alfredin uusi ruokalista kesäajalle, niin sitä oli valokuvaamassa, maistelemassa, sit nettisivut päivittämässä ja paljon mäkin tein koneella hommaa ja ehkä just lempparijutut on just tavallaan tämmöinen luova, että kun pääsee just valokuvaamaan tai tekee markkinointia ja sitten jos mä haluan nollata mun pään, niin mä menen tekemään meidän 21 alakertaan jätskeä. Et se on semmoinen, että siinä on niin semmoinen vauhikkaat työvaiheet, että sun pitää vaan laittaa kännykkä äänettömälle ja sitten tavallaan koneet piippaa ja sun pitää vaan niin tehdä, että sulla menee 8 tuntia, teet jätskeä ja sitten palkintona ottaa se, kun oot viimeisenä tehnyt sen pistaasit selaton ja pääset pesemään sen koneen ja samalla voit vähän maistella sitä tuotosta, niin joo. Okei, eli oot aika monipuolisesti myös siellä kentällä ja kaiken näköisissä hommissa mukana. No joo, kyllä. Ja nyt viime jouluna saatiin viettää ihan perheen kanssa joulua, mutta sitä edellinen joulu, kun just tuli sairauspoissaoloja, niin sitten oli ihan siellä suorittavassa työssä. Et nykyään niin vähemmän sitä, mutta sitäkin on aina kiva välillä vähän muistella. Mutta me ollaan nykyään niin vanhoja, että mennään aikaisin nukkuun, että jaksaisi valvoa hirveän pitkään. Mutta joo, kaikenlaista sitä kyllä tulee tehtyä. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Ravintolahommien lisäksi niin teillä on ollut tätä yökerhotoimintaa silloin joitakin vuosia sitten ja olisi mielenkiintoista kuulla siitä, että kun itsekin silloin parikymppisenä tuli juostua tuolla yökerhoissa aika lailla eri tahtia mitä nykyään, niin minkälaista se yökerhobisnes oli ja miten se on niin kuin muuttunut näihin päiviin verrattuna ja kertoisitko vähän siitä? Joo, 2012 kun perustettiin 21, niin se taisi itse olla ihan saman vuoden syksyllä, eli keväällä aukastiin 21, niin syksyllä sitten tuli tämä mahdollisuus, että Tivolia lähdettäisiin vetämään. Ja silloin me perustettiin tämä yhtiö siihen, jossa minä ja mun vaimo Elisa ollaan niin mukana ja se perustettiin nimenomaan tämä yökerhotoimintaa varten. Ja no se alahan itsessään oli tosi tuttu, koska mä olin tehnyt jo niitä yökerhohommia niin pitkän ajan siinä. Ja Elisa otti sitten tosi paljon vastuuta niin just siitä tapahtumasuunnittelusta, eli alettiin puukkailemaan bändejä, artisteja, erilaisia iltoja kehittää ja niitä tapahtumaluonteisia asioita. Et siitä tuli paljon oppia just siihen niin tapahtumatuotantoon ja sitten sen aikaiseen markkinointiin, jolloin ei vielä Instagramia ollut edes olemassa ja Facebook ehkä just siellä vähän niin aloitteli olemassaoloaan, niin ainakin Suomessa. Niin piti keksiä niitä erilaisia markkinointikeinoja, että miten tavoittaa sitä asiakaskuntaa ja ihmisiä siihen aikaan. Mutta kyllähän se yökerhoala, niin onhan se ihan aika raadollinen. Että jos miettii tavallaan sen peruslähtökohan, että sulla on hyvin todennäköisesti pitää olla se keskustassa, että ihmiset pääsee sinne helposti. Sitten sulla pitää olla aika valtavat neliöt, että sinne mahtuu ne ihmiset. Ja sitten kuitenkin se, milloin sä teet siinä sen liikevaihdon ja myynnin, niin aika pitkälti on perjantai-lauantai, eli 2 iltaa. Ja silloin se oli jo nähtävissä, niin kun mekin pyörittiin yökerhoja, että porukka tuli myöhemmin yökerhoihin. Että sulla saattoi olla sitten loppupeleissä 4-5 tuntia viikossa, milloin sä teet myynnin, jolla sun pitää kattaa kaikki kulut siihen liittyen. Eli ihan todella stressaava, että jos sulla tulee huono viikko, niin aika paljon pakkasen puolelle jäähän ja sillain sit se on myös niin riippuvainen tai tosi tavallaan kilpailutilanteeseen riippuvainen, että
että hyvin yleisesti, jos tulee joku uusi yökerho, niin se vetoaa ja imee porukkaa ja se on sitten automaattisesti pois muilta. Ja sitten siellä tulee näitä sen alan lieveilmiöitä, että sitten pitää alkaa niin kikkailemaan hinnoilla, myymään tosi edullisesti jotakin juttua tai jotakin tarjousasioita ja kaikkea, että kyllä siellä niinä vuosina tuli aika paljon harmaita hiuksia, että näin voi sanoa. Joo, ja sitten tehän perustitte sen aivan uudenkin se sfäärin. Joo. Niin jäikö siitä jotain oppeja takataskuun sitten? No joo, silloin Tivolia pyöritettiin se muutama vuosi ja siinä oli tämä purkuuhka siinä rakennuksessa vähän niin kuin koko ajan. Se pilvi siellä, tumma pilville jo siellä yllä, joka sitten lopulta se päätyi siihen, että me päätettiin jatkaa sitä yökerhotoimintaa, mutta sitten niissä uusissa tiloissa, jolloin se sfäär sitten luotiin. Eli Tivolihan oli jo vähän niin kuin olemassa oleva tällainen konsepti, jota me lähdettiin vaan jatkaa ja ehkä jollakin lailla kehittää, mutta sitten sfääriä päästiin tekemään niin kuin ihan alusta asti, jolloin siellä laitettiin vähän enemmän paukkuja sisustuksellisiin elementteihin ja sehän oli sillä tavalla, että kun me avattiin, niin se oli todella suosittu ja siitä ei mennyt montaa kuukautta, kun Onnellan uusi aukeaminen tapahtui, eli Half Moon, joka sitten imi asiakasvirran niin kuin sinne suuntaan. Ja sitten oltiin vähän sillä, että okei, kokeiltiin vaikka mitä markkinointitempauksia ja muuta, mutta se ei enää lähtenyt samalla lailla vetämään. Ja mehän käytännössä niin omatoimisesti sitten lopetettiin ne yökerhotoiminnat, että me ollaan oltu sen verran onnekkaita, että me ei ole tarvinnut esimerkiksi vaikka konkurssia vielä kokea, että ei olla tavallaan niin syviin vesiin jouduttu, että oltaisiin jouduttu niin pahoihin taloudellisiin haasteisiin ja ongelmiin, että olisi pitänyt lähteä yrityssaneeraukseen tai konkurssiin pariin. Mutta kyllä siinä niin kuin varmaan aika lähellä jo käytiin silloin niissä yökerhohommissa. Et parhaana päivinä ne voi tuoda helponkin rahan, jos sulla käy ihmisiä ja asiakkaita niin kuin paljon. Et kyllähän siellä niin kuin pystyy sit tekemään sitä bisnestä, mutta sitten kun on niitä vaikeita päiviä, niin se kyllä menee nopeasti sit alas. Joo. No onko toi jotenkin muuttunut tuo yökerhokulttuuri, niin kuin tässä sanotaan viimeisen 10-15 vuoden aikana niin kuin johonkin suuntaan? No sanoisin, että on ihan selkeästi, että tullut tämmöiset niin kuin terveelliset elämäntavat niin kuin yhä niin kuin enemmän läsnä, joka sitten vaikuttaa siihen, että myöskään niin kuin opiskelijat ja nuoret eivät käytä alkoholia niin paljon. Ja totta kai se vaikuttaa sitten niin kuin just vaikka yökerhotoimintaan, jossa sulla on niin kuin päätuotteena sisäänpääsylippu ja sitten ne juomatuotteet. Ja sillä alkoholillahan sä teet sitten sen katteen ja maksat ne palkat ja ne kulut. Niin on siinä tapahtunut tosi iso merkitys. Ja se, minkä just vaikka muutama vuosi sitten niin kuin Lontoossa oli nähtävillä, että siellä niin kuin tavallaan perustettiin sellaisia ravintola-yökerho niin kuin kokonaisuuksia, että alkuilta niin siellä syödään hyvin ja sitten kun alkaa ilta kääntyä niin kuin pimeän puolelle, niin siellä tehdään pieniä muutoksia kalusteisiin ja sitten se muuttuu niin kuin, että aletaan jatkaa vähän niin kuin tanssimisen merkeissä. Että ei ole enää selkeästi sitä, että olisi vaan niin kuin se yökerho, vaan sitten ehkä se konsepti on vähän niin kuin monipuolisempi ja laajempi. Ja ainakin mitä itse nyt olen huomannut just vaikka omasta tuttavapiiristä ja kaveripiiristä, niin enemmän niin kuin mennään nauttiin sen ruuan ja juoman ja seurustelun parissa, kun sitten, että lähdettäisiin suoraan tähtää johonkin yökerhoon, jossa on ehkä vähän vaikeampi keskustella ja että se ei ehkä enää niin vetoa. Aivan. Tavallaan toi on niin kuin hyvä suunta kuitenkin yhteiskunnan näkökulmasta, jos nuoret juo vähemmän alkoholia ja näin, että sitten niin kuin niille yrittäjille tietenkään ei niin hyvä juttu, mutta ehkä sitten nähdäänkö tulevaisuudessa jotain alkoholittomia bileitä sitten ehkä enemmänkin tai? Kyllä, siis todellakin on hyvä, että toki onhan se nyt, onhan sitäkin niin kuin havaittu, että ehkä se sitten korvaantuu jollakin muulla, niin kuin, mikä ei välttämättä ole hyvä juttu, mutta näin niin pitkässä juoksussa niin ehdottomasti, että yhteiskunta voi paremmin ja ihmiset voi paremmin, niin se on niin kuin positiivinen asia. Ja hauskaa voi pitää niin kuin oikeasti, että ei ole pakko vetää päätyä asti, vaan voi sivistyneesti ottaa sen muutama viinilasillisen vaikka ruoayhteydessä tai terassilla nyt kun lukkivat kelit, niin ottaa jonkun juoman. Et varmasti ihan samalla lailla saa niistäkin irti, kun siihen vaan oppia tottuu. Nimenomaan. Kyllä. Meillä oli Marin kanssa just ennen tätä jaksoa puhetta just tästä baarikulttuurista. Meillä on reilu 10 vuotta
ikäeroa Marin kanssa ja mä oon just kuullut useammilta niin kuin minua vanhemmilta ihmisiltä, että täällä on ollut sfäärit, tivolit, toi kauppayhtiön alakerta. Ja sitten itse olen päässyt baarin ekaa kertaa 2018, niin ei täällä ole ollut baarikulttuuria enää samalla tavalla, että niin kuin, siis se on ollut tosi harvassa, milloin käydään baarissa ja se ei ole enää ehkä kuulunut sitten, että varmasti niin kuin osansa myös tällä niin kuin, tavallaan kulttuurimuutoksella niin kuin ikäpolvessa, mutta myös varmaan se, että niin kuin mitä baaritarjontaa on. Se on varmaan aika paljon muuttunut sitten. Joo, siis kyllä niin aikoina, kun itse opiskelin ja käytiin niin kuin 2 kertaa viikossa rullun yössä, niin oli jopa vaikea valita, että no mihin tänään mennään, että mennäänkö Onnelaan vai mennäänkö Doorikseen vai, ja silloin oli vielä sitten tämä sunnuntai-iltojen tämä Night Train. Night Train, joo. Niin siellä tuli vierailtua kanssa aika monesti, mutta että oli niinku valinnanvaikeus, että ei ehkä tänä päivänä ainakaan Rovaniemellä enää ole semmoista. No ei, että se on kyllä kieltämättä vähän surullistakin varmasti ja kyllä tuommoinen niinkö live-keikkapaikka, että sehän tältä puuttuu. Et nythän sitä niinku yökerhoissa on tehty, mutta semmoinen, että pääsisi kunnolla sitä artistia tai bändiä seuraamaan, että se olisi lavalla ja olisi hyvät äänentoistot ja valot ja kaikki siihen liittyvät, niin sellainenhan puuttui. Ja Tivolihan oli ihan loistava siinä, että sehän oli ihan mahtava, että siellä oli kaikki Suomen ykkösartistit siellä stagella ja niitä pääsit katsoa niinku 2 eri tasossa ja että se oli ihan huikea keikkapaikka. Ja kyllä mä muistan silloin, kun Onnella tuli isosti Rovaniemelle Suomen isoimpana yökerhona, niin olihan se aikamoista niin kulta-aikaa yökerhoalalla, että sielläkin saattoi, mähän olin Onnellassa sitten 6 vuotta töissä, että olin siellä ihan baarimikkona ja sitten vuoropäällikkönä ja ravintolapäällikkönä, jolloin sitten sen jälkeen lähdin tälle omalle yrittäjäuralle, niin siellä saattoi käydä se melkein 2000 ihmistä niin yhden illan aikana, että onhan se ihan älytön, mikä se oli silloin se puuki siinä yökerhohommassa. Joo. Mennään takaisin siihen pohjoisen yrittäjyyden pariin, niin miten... Pohjoisessa podcast-studiossa tulee myös sääsket osaksi. Kyllä. Joo, mitä se olisi kesä ilman sääskiä tai muita öttiäisiä. Mutta joo, miten pohjoisuus näkyy sitten osana teidän liiketoimintaa? Koetko, että sillä on joku erityinen rooli siinä? Hyvä kysymys. Kyllähän se nyt, niin jos miettii Rovaniemeä, niin tietenkin toi kausiluonteisuus näkyy väkisinkin, että kun meillä on niin kova talvisesonkin, niin se on ihan niin kuin kaikille vaikuttaa. Ja kyllä me pyritään niin kuin tiettyjen raaka-aineiden osalta just hyödyntää sitä pohjoista, että varsinkin just kun marjat ja sitten jos meillä on vaikka kalaa listalla, niin tällaisia, mutta en lähde sitä nyt erityisesti nostamaan, koska täällä monet muut tekee sitä niin paljon selkeämmin sitä pohjoista raaka-ainetta hyödyntäen. Ja kyllä se tavallaan ehkä niissä arvoissa, mitä me kannetaan mukana, niin siellä se pohjoisuus myös niin välittyy. Joo, kyllä näkyy se. Joo. Ja varmaan sitä voi itse olla ehkä vähän vaikeakin sitten niin kuin hahmottaa, että miten kaikkialla se näkyy, kun itsekin on pohjoisesta. Niin, kyllä, kun Rovaniemi on kuitenkin kotikaupunki, niin. Täällä on jo 20 vuotta jo asunut. Niin. No miten niin kuin tämmöinen välikysymys, että Rovaniemen tai pohjoisen niin kuin ravintolakulttuuri versus vaikka Etelä-Suomen ravintolakulttuuri, niin miten niin kuin ihan ruokaravintoloiden osalta, niin miten ne eroaa vai eroako ne enää toisistaan kauheasti? Eroaa ne, että kyllähän Helsinki on niin kuin se keskittymä tavallaan, mihin hakeutuu ne kunnianhimoisimmat ja sillä tavalla ehkä ne oppineimmat tyypit, niin kuin jos miettii laajassa mittakaavassa ja älytön kilpailu just siellä etelässä, että vaikka sulla olisi tosi hyvin hiottu konsepti, niin se ei todellakaan takaa sitä, että menestyy, että se kilpailu on niin armotonta, niin kyllähän siellä on aivan huikeita ravintoloita, mutta kyllä täällä pikkuhiljaa niin kuin pohjoisessa, että nythän Posiohan sai ensimmäisen Michelin tähän, joka on niin kuin aivan huikea juttu, että tavallaan aletaan niin kuin kiinnittää enemmän huomiota, että täällä pohjoisessakin niin kuin osataan ja tehdään. Ja kyllähän toi talvimatkailu on niin kuin mahdollistanut aivan mielettömästi sitä, että täällä uskalletaan investoida ja kehittää myös niin kuin yksityiset yrittäjät uskaltaa laittaa paukkuja
vaikka siihen ravintolaan ja kehittää sitä toimintaa, koska siellä on se matkailun tuki ja turva taustalla, että sitten tietää, että siellä tulee ne lihavat kuukaudet niin kuin joulusta eteenpäin. Niin koko ajan mennään niin kuin hyvään ja oikeaan suuntaan ja alkaa löytymään. Kyllä mä uskon, että turistit kun tulee tänne joulukaiksi, niin varmasti on pääsääntöisesti tyytyväisiä siihen, että on niin monipuolista erilaista ravintolaa ja kuitenkin niin kuin laadukasta. Kyllä. No millainen on pohjoinen yrittäjäkulttuuri, että koetko, että yrittäjää tuetaan tai tehdäänkö niin kuin eri yrittäjien kesken paljon yhteistyötä? No kyllä mä sanoisin, että siinä on meillä aika paljon niin kuin petrattavaa, että ihan niin kuin kaupunkiorganisaation puolesta kuin myös meillä niin kuin yrittäjillä. Et en tiedä, onko se sitten osittain sellaista vähän niin kuin suomalaista luonteenpiirteistäkin, että yksin mennään ja tehdään ja loppuun asti ja että tavallaan ei kysytä niin kuin apua ja neuvoa, vaikka sitä ehkä tarvittaisiin. Et enemmän yritetään sitten niin kuin itse niin kuin ratkoa niitä ongelmia. Mutta kyllä toi Rovaniemen kaupungin kanssa, että mäkin olen saanut, tai me ollaan saatu näpeille niin kuin muutaman kerran, että meillä tuon teatteritoiminnan osalta silloin, kun sitä pyöritettiin ja sitten on pari muutakin tällaista vähän esimerkkiä siellä taustalla, niin välillä on mennyt ehkä vähän semmoinen, että okei, että pitäisikö vaan niin kuin ottaa meidän liiketoimet ja lähteä pois, niin kuin tehdä johonkin, missä ehkä sitä arvostettaisiin jotenkin enemmän. Että kyllä tällaisia on niin kuin välillä miettinyt. Kyllä, ymmärrettävää. Että vähän ollut siipimaassa niin kuin sen osalta. Mutta ja tekin tuotte kuitenkin aika merkittävän osan Rovaniemen ravintolakulttuuria. Siellä on aika moni suosittu ravintola kuitenkin teidän nimissäni. No kyllä mä haluaisin uskoa, että me ollaan jotakin tuotu rovaniemeläisille ja paikallisille ja ehkä saatu siihen kaupunkikulttuuriin sellaista positiivista vaikutusta. Et silloin kun korona oli niin kuin pahimmillaan, niin silloin kävin semmoista aika syvällistäkin itsetutkiskelua sen ammatillisen puolen kanssa, että onko tässä niin kuin oikeasti järkeä, että meillä on niin kuin, että me myydään ruokaa ja juomaa ihmisille, että onko siinä niin kuin järkeä, että tehdäänkö me sellaista niin kuin merkityksellistä asiaa. Että tavallaan alkoi käymään tällaisia keskusteluja ja sitten rupesi niin kuin muistamaan niitä kivoja hetkiä, että okei, siellä oli se, kun se tyyppi kosi sitä sen tulevaa vaimoa ja sitten oli ne ihanat synttärijuhlat ja sitten vaan niinku sellaista arjen helpotusta kiireeseen ja haluaa piristystä, niin alkoi löytää niitä semmoisia syvällisempiä syitä, että okei, kyllä me tehdään ehkä sitä merkittävää työtä ja sitten löysi sieltä vähän niinku uudestaan sitä kipinä energiaa, mutta silloin jo itse kävin sillain semmoisissa vähän niinku syvemmissä ajatuksissa ton koko homman kanssa, että kun muualla ihmiset kuolee ja tarvittaisiin rokotteita ja lääkkeitä, että ihmiskunta tyyliin pelastuu, niin sitten alkoi vaan miettiä tällaista, että mitäs mä teen tämän meidän yhteiskunnan eteen, että käyn tekee jätskeä ja niin sitä miettii aika pitkään. Onhan toi niinku, kuitenkin, jos lähtee miettimään, koronahan nimenomaan niinku osoitti sen, että kun ihmiset ei päässytkään yhtäkkiä ravintoloihin esimerkiksi tapaamaan kavereita ja ystäviä, niin kyllähän se myös niinku oikeasti, jos miettii, että sä lähdet kaveriporukalla jonnekin keskustaan, niin mihin muuallekaan sä oikeastaan menisit kuin johonkin ravintolaan niin kuin hyvän ruoan äärelle istumaan ja viettämään iltaa, että onhan se tosi yhteisöllistä niin kuin, ja semmoista niin kuin sitä sosiaalista hyvinvointia tukevaa toimintaa, että, niin kuin, että varsinkaan ilta-aikaan niin eipä siellä nyt oikein mihinkään muuallekaan, varsinkaan talviaikaan pysty menemään, koska jos haluaa istua pakkasessa tuolla jossain lumipenkassa, niin Kyllä, että just jos miettii, että jos meillä ei olisi niin niitä kokoontumispaikkaa, ravintoloita, niin kuinka köyhäksi se meidän sosiaalinen kulttuuri niin muuttuisi. Että on sillä siinä mielessä niin iso merkitys, että nähdään ihmisiä ja päästään kasvatusten juttelemaan ja laitetaan ne puhelimet vähäksi aikaa pois ja kysellään, mitä kuuluu. Nimenomaan. Semmoinen voisikin olla jossain ravintolassa mun mielestä, että jossain narikassa kerättäisiin puhelimet laatikkoon ja sitten ei olisi kiusausta siinä kaivaa sitä taskusta esille, kun juttelee ystävien kanssa. Kyllä. Joo. No sitten me halutaan keskustella sun kanssa myös vähän tämmöistä työnantaja niin kuin näkökulmista, että sä oot
niin kuin, kuitenkin tämän meidän podikauden vieraista niin kuin kokenein yrittäjä ja sulla on eniten työntekijöitä ja näin, niin vähän niistä jutuista, niin kuinka paljon sulla niin kuin yhteensä on työntekijöitä kaikissa suurin piirtein yrityksissä? Tälleen niin kuin off-seasonilla niin semmoinen 70 ja sitten niin kuin talvikaudella niin sit se on varmaan sen lähempänä 100, mitä se on se työntekijämäärä. Et toki näistäkin 70, niin eihän kaikki heistä ole niin kuin kokoaikaisia, että tavallaan elätä itseänsä sillä työllä, mutta joo, sen verran suunnilleen. Aivan. Eli kuitenkin aika iso työnantaja niin kuin tässäkin kaupungissa. Miten koet, että millainen työnantaja sinä oot ja teidän yritykset on? Tällä helppo kysymys. No me halutaan ainakin itse sen nähdä niin, että me ollaan tosi reiluja. Että me arvostetaan niin kuin jokaista työntekijää tavallaan riippumatta siitä, että mistä hän tulee tai mikä on niin kuin se tausta, vaan jokainen yrittää niin kuin kohdata sillä henkilökohtaisella tasolla ja sitten ymmärtää niitä tarpeita. Ja toki nyt kun tämä on meillä kasvanut niin paljon, niin se on vaikeutunut tälleen niin kuin omasta näkemyksestä, että tavallaan itse ei pysty olemaan niin paljon läsnä siellä henkilöstön parissa mitä aikaisemmin. Ja se ehkä harmittaakin jonkun niin aika paljonkin, että ei pääse samalla lailla olemaan tekemisissä, mutta halutaan aina tehdä kaikki niin kuin sillä oikein, että halutaan kunnioittaa niitä työntekijäoikeuksia ja sitten kuunnellaan niitä huolia ja murheita ja halutaan tukea sitä osaamista ja intohimoa, että jos joku haluaa kehittyä jossakin, niin me halutaan antaa se mahdollisuus ja tukea sitä ja hyvin vähän niin kuin halutaan sitoa tavallaan, että jos se ihminen pääsee jotenkin kukoistamaan ja näyttää osaamistansa, niin me ei haluta millään lailla sitä niin kuin olla sitomassa, vaan enemmänkin antaa se mahdollisuus tehdä se ja jos se on superhyvä ja menee hienosti, niin sittenhän se niin kuin konkretisoituu tavallaan sinne, että mitä asiakkaalle tarjotaan ja kyllä mä koen, että me ollaan kuitenkin semmoinen innovatiivinen ympäristö, että missä niin kuin kehitetään paljon uutta ja pääsee niin kuin, että meillä nyt on kuitenkin iso mahdollisuus se, että meillä on niin paljon erilaisia konsepteja, niin pääsee tavallaan tekemään monipuolisesti erilaista, niin kuin just, jos olet vaikka kokkina, niin sulla on mahdollisuus tehdä niin kuin eri ruokakulttuureja meidän niin kuin omissa ravintoloissa jo ja päästä niin kuin tosi huipputyyppien kanssa tekemään töitä. En mä tiedä vastasinko mä sun kysymykseen. Ihan hyvä vastaus oli, joo. Tuleeko teillä niinku työntekijöiltä vaikka joskus jotain idiksiä tai jotain niinku teidän toimintoihin? Niinku... Tulee tosi paljonkin ja nyt varsinkin kun me vaihdetaan ruokalistat, niin jos puhutaan Gustavista ja Alfredista, niin mehän ei Elisan kanssa niihin niin edes sekaannuta. Et siellä on ihmiset, jotka osaa sen niin paljon paremmin ja tietää siitä, että he saa tavallaan, että Alfredissa meillä on Nevalaisen Janne, joka on osakkaana ja keittiömestarina, niin aivan superstara tehnyt niin kokkailun Michelin tähänkin aikaisemmin tuolla etelässä, niin hyvin paljon he pääsee vaikuttaa siihen. Ja sitten kyllähän me tietenkin uskalletaan sanoa sitten niin oma mielipide asioihin ja sillä tavalla yrittää niin porukassa parantaa ja kehittää. Mutta kyllä me kuunnellaan henkilökuntaa ja yritetään mahdollisuuksien mukaan aina niin toteuttaa niitä kehitysideoita ja ajatuksia. No ravintola-alalla on puhuttu paljon työvoimapulasta, niin onko se näkynyt teidän yrityksissä kuinka paljon? On todellakin, että kyllä mä sanoisin, että toi korona, sitten Ukrainan sota ja nyt tavallaan mihin se on jo kulminoitunut on just tämä työvoimapula ja tämä nimenomaan osaavan työvoiman pula. Että silloin korona-aikaan lähti, luinkohan mä jostakin, että melkein 20% niin alan niin osaavasta työvoimasta niin vaihto kokonaan toisiin hommiin, niin se on aika iso osa sellaista ammatillista taitoa, mikä sieltä häipyi, niin kyllä se on näkynyt ja meillä ei oikeastaan ole aikaisemmin tarvinnut hirveästi turvata tällaisen niin ulkopuolisen niin ekstratyövoimaa, mutta kyllä nykyään pitää väkisinkin, että ei ole enää helppo löytää ihmisiä, työntekijöitä, joilla olisi sellainen selkeä niin halu kehittyä ravintola-alalla, päästä siinä, tehdä uraa tavallaan sen parissa, vaan hyvin paljon suurin osa niistä työntekijöistä on sellaisia, jotka haluaa tehdä sitä vaikka opiskelujen ohessa tai
haluaa ehkä kokeilla sitä alaa, mutta ei kuitenkaan tietä jo suoraan, että ei ole jäämässä niin kuin pidemmäksi aikaa. No miten ravintola-alaa voisi jotenkin vetovoimaistaa, että ihmiset haluaisi tulla sinne tai niin kuin heillä olisi niin kuin halua kouluttautua siellä alalla enemmän? Tai niin kuin? Aivan superhyvä kysymys. Kyllähän nyt kuitenkin tavallaan niin kuin ruoka- ja juomakulttuuri on tosi paljon niin kuin esillä. Jos miettii vaikka telkkarissa, että kuinka paljon siellä on ruoanlaittoon liittyvää ohjelmaa, viihdeohjelmaa, niin kyllähän sitä on tosi paljon. Mutta se, että miksi se ei sitten vetoa niin kuin ammatillisesti. Että ehkä varmaan vieläkin on sellaiset käsitykset, että on niin kuin matalapalkkainen ala. Ja joo, tietyssä määrin on, mutta kyllä siellä niin kuin hyvin paljon jo pelataan se meidän työehtosopimuksen yläpuolisilla, niin kuin palkkataulukon yläpuolisilla palkoilla. Että se on jo semmoinen aika alan normi, että sitten jos sä tulet ihan uutena sille alalle, niin sitten ehkä noudatetaan niitä palkkataulukkeja. Mutta jos sulla on sitä kokemusta ja osaamista, niin kyllä siellä oikeasti jo saa sellaista, niin kuin, pääsit ihan hyviin tuloihin niin kuin ravintola-alallakin. No ootteko te tehnyt jotain tietoisia liikkuja tämän työnantajabrändin eteen, että työntekijä tai työnhakija valitsisi teidät ja laittaisi teille sitten hakemusta sisään? No ei ehkä sillä tavalla niin kuin tietoisia valintoja suoraan siihen liittyen, mutta haluttu aina vaan niin kuin tehdä asiat mahdollisimman hyvin ja oikein, joka sitten, mä uskon, että me ollaan siinä onnistuttukin, että sitten ihmiset ja työntekijät on puhunut niin kuin meistä hyvää kavereille ja muille, jotka on ehkä miettinyt hakevansa tai vaihtavansa paikkaa. Ja meillä on ollut aina hyvä tilanne sen rekrytoinnin osalta, että on ollut kiinnostuneita ja halukkaita tulee meille töihin. Mutta ehkä nykyään sit pitää just tällaisia kaikkia henkilöstöetuja, tällaisia pitää miettiä vähän tarkemmin. Ja sitten just kun mullakin on liikuntataustaa, niin hyvin paljon sitä niin kuin liikuntaa halutaan tukea. Et meillä on just vaikka kuntosalijäsenyyttä niin kuin tuetaan henkilöstön osalta ja tällaisia asioita. Mutta ehkä semmoisia niin kuin selkeästi tietoisia valintoja siihen, että miten me päästäisiin niin kuin työnantajabrändinä niin kuin näkyy paremmin. Et ollaan vaan uskottu sitten, kun tehdään asiat mahdollisimman hyvin ja oikein, niin se sitten kantaa ja tuottaa hedelmää. Aivan. No tähän liittyenkin niin sitten kun vastuullisuus puhuttaa myöskin tänä päivänä niin kuin myöskin siellä yrittäjien keskuudessa varmasti ja yritysmaailmassa ja työelämässä ylipäätään, niin miten te otatte huomioon sitten teidän yrityksissä näitä vastuullisuusteemoja, vaikka esimerkiksi ekana niin kuin ympäristöön liittyen tai ympäristön kannalta? No, otetaanhan niitä ja tuntuu, että ehkä ne nykyään on jo semmoista vähän niin kuin selvääkin, että pitäisi olla aika selvää kaikki niin kuin kierrätykseen ja hävikkiin, minimointiin ja tällaisiin liittyvät asiat, että tietenkin ne niin kuin on kunnossa ja niihin pyritään niin kuin keskittyä. Että käytetään vaikka raaka-aineesta, niin kuin jos me käytetään sitruunamehuruokaa, niin käytetään ne sitruunakuoret sitten johonkin toiseen. Ja että tavallaan yritetään niin kuin miettiä sen raaka-aineenkin käsittely, että mitä kaikkea me pystytään siitä hyödyntämään. Ja en tiedä, onko se oleellinen asia, mutta niin kuin firmojen autot ollaan vaihtu sähköautoiksi. Se tietenkin on ehkä toinen keskustelu, että onko se niin kuin ympäristöteko vai ei. Mutta kyllä me niin kuin halutaan olla vastuullinen yrittäjä ja yritykset niin kuin miettiä sen vastuullisen kautta. Ja mahdollisimman vähän yritetään niin kuin tehdä sillä omalta osaltamme tavallaan hallaa sille ympäristölle. Et toki meillä se niin kuin mahdollistaa jo, että kun ollaan Rovaniemellä ja täällä on tavallaan miettiä vaikka tukkuja ja noita yhteistyökumppaneita, että ne on niin lähellä, että se helpottaa tosi paljon sitä toimintaa niin kuin sen ympäristönkin ajattelun kannalta, mutta kaikki kertakäyttöastiat, että näissä ollaan niin kuin mietitty sitä ympäristöä, vaikka ne maksaa enemmän kuin jotkut toiset, mutta sitten siinä niin kuin mietitty niitä vihreitä arvoja. Saako noihin yrittäjät apua niin kuin joltakin tahoilta noihin vastuullisuusasioiden kehittämiseen? Oletteko te saanut jostain? No ei suoranaisesti niin kuin siihen, mutta tietenkin nämä, kenen kanssa tehdään yhteistyötä, niin kyllähän siellä ne arvot ja ne näkemykset näihin asioihin on niin kuin noussut esille, joka sitten ehkä ohjaa sitä omaa toimintaa sinne suuntaan. Aivan. No entäs sitten tuosta jo vähän puhuitkin, että teidän työntekijöille tarjoatte liikuntaa, tukea ja muuta, niin tavallaan mitä muita semmoisia niin kuin
työntekijöiden hyvinvointiin ja jaksamiseen niin kuin keskittyviä toimia teidän yrityksissä sitten on? No ihan tavallaan työntekijän näkökulmasta niin tämmöinen konkreettinen juttu on se työvuorosuunnittelu, että siellä pyritään niinku huomioimaan niitä toiveita niiden niinku työaikojen ja vapaiden suhteen, että pyritään mahdollisimman hyvin aina toteuttaa ne. Että jos joku haluaa lähteä jollekin reissulle niin, ja ei välttämättä ole ehkä lomaa siihen käyttäessä, niin jos se on mahdollista toteuttaa, niin se toteutetaan. Ja sitten työterveysasiat, että meillä on siinäkin niinku laajempi paketti, että siellä on esimerkiksi, että pystyy käymään juttelemaan psykologille, jos tuntuu siltä. Ja selkeästi sen on huomannut nyt tässä niinku viimeisten vuosien aikana, että sellainen on niinku ehkä yleistynyt semmoinen, että henkisesti on paha olla ja siihen tarvitaan niinku apua ja tukea. Ja se on ollut kyllä iso juttu, että meillä sitten on ollut tarjota semmoinen, että pystyy käymään niinku ammatti-ihmisen kanssa juttelemassa, jos on vaikeuksia ja haluaa jostain käydä juttelemassa. Kyllähän se niinku liiketoiminnan perusta vaikka ravintolassa, niin se, että se henkilökunta voi hyvin, niin kyllähän se sitä niinku kantaa. Että jos siellä henkilökunta voi huonosti, niin se alkaa näkyä sitä kaikessa. Et se näkyy siinä asiakaspalvelussa, se näkyy siellä laadussa, mitä siellä tehdään ja niinku kaikessa. Että kyllähän se on avainasemassa, että henkilökunta voi hyvin. Kyllä. No miten sitten yrittäjät itse piettää huolta omasta jaksamisesta? Voitaisiin varmaan vähän paremminkin, että me molemmat Elisan kanssa kyllä ollaan aina oltu sellaisia vähän ehkä työnarkomaaneja, mutta tietenkin kun me tehdään tätä niin sydämellä, niin sitä ei ajattele niin normityönä, että tulipa taas tehtyä pitkä työpäivä, vaan se on osa sitä meidän arkea ja elämää. Mutta onhan tämä tämmöinen aikamoinen soppa, että meillä on niinku 2 ihanaa pientä lasta ja sitten on tämä yritystoiminta ja sitten ollaan niinku aviopari ja et kyllä siinä on aikamoinen soppa meillä keitettävänä, mutta ihan hyvin me ollaan sitä tähän asti keitetty ja toivottavasti se jatkuukin samanlaisena. Et kyllä me yritetään aina niinku tehdä niitä irtiottoja, mutta se vaatii sitten tosiaan sen, että me lähdetään jonnekin reissun päälle niinku pois täältä, että sitten jos me ollaan vaikka Rovaniemellä yritetään lomailla, niin se on aika vaikeaa, että ne on kuitenkin ne asiat niin läsnä niin paljon. Niin. Et ehkä me voitaisiin välillä vähän helletä vähän enemmänkin ehkä. No vielä loppuun sellainen, että mitä oppeja sulla on jäänyt käteen tähän saakka johtajuudesta ja noiden yritysten pyörittämisestä, jos pitäisi tiivistää jotenkin sellainen vaikka pari asiaa? No kyllä tässä on päässyt näkemään niin ihan loistavia esimiehiä niin silloin, kun itsekin ollut niin työntekijän roolissa, niin heiltä on tietenkin ottanut vaikutteita ja ehkä semmoinen, että se keskustelu, että niin juttelee asioista ja kuuntelee, niin mun mielestä siinä on ehkä semmoinen niin johtamisen se olennainen asia, että sitten sitä pystyy ohjaamaan sitä toimintaa ja tietenkin välillähän sulla pitää olla tiukka, kun tilanne sen vaatii, että jos joku asia ei mene ensimmäisellä, toisella ja 3. kerralla perille, niin sitten sitä pitää jo olla niin oikeasti tiukka ja kyseenalaista, että miksei se mene, että onko se sitten, että onko meissä se vika jotenkin vai onko se sitten, että ei vaan toista osapuolta sitten ole niin motivoitunut tai kiinnostunut ja sitten löytää siihen keinoja, että no löydetäänkö me siihen ratkaisuja. Mutta joo, kyllä mä sanoisin, että semmoinen keskustelu, kommunikointi, niin se on semmoisen hyvän johtamisen ja kuunteleminen. Kyllä, sillä pärjää pitkälle. Ja näyttää itse esimerkkiä sitten, että jos se viemäri on tukossa, niin ei muuta kuin hanskat kätteen ja käy aikaisemassa, niin sitten ne muutkin tekee perässä. No nimenomaan. Hyvä. Sitten me siirrytään vielä lopuksi tämmöiseen vieraskirjaosioon, joka on toteutettu kaikille muillekin vieraille ihan samoilla kysymyksillä. Eli kysyn 3 kysymystä ja saat ihan rennosti niihin vastailla sitten. Elikkä jos sinun pitäisi muuttaa vuodeksi johonkin Lapin kuntaan, niin mihin muuttaisit ja miksi, jos Rovaniemeä ei saisi valita? Hyvä kysymys. Varmaan johonkin tuonne ihan pohjoiseen, johonkin Inariin tai ihan keskelle ei mitään, vaan niin kuuntelee luonnonääniä ja rauhoittuu ja kalastaa ja
semmoinen niin täysi irtiotto siitä. Ja tekeen pari ravintolaisen. Jos ei lähdetä sinne tekemään, vaan menisi vaan nauttimaan niin siitä luonnosta. Joo, mä vastaan tuon. Joo. No entäs sitten, mikä olisi yksi asia, jonka muuttaisit suomalaisessa työkulttuurissa, jos se olisi sinun valittavissa ja päätettävissä? Suomalaisessa työkulttuurissa. Tasa-arvo. Okay. Ja viimeisenä sitten tämmöinen, että jos saisit päättää uuden sanan suomen kielen sanalle yrittäjä, niin mikä sana se olisi? Tekijä. Kiitos Juha. Tähän on hyvä päättää tämä podijakso ja samalla koko kausi. Kiitos, kun pääsit vieraaksi. Kiitos. Olipa kiva olla. Kiitos ja mukavaa kesää. Samoin. Nyt on ensimmäinen tuotantokausi purkissa. Kiitos vieraille, yhteistyökumppaneille sekä kuuntelijoille. Heippa! Moikka!